Moi! Meikäläinen suihkunraikkana täällä taas miljoona. Ja tossa hetkistä pelailin taas vähän. Taas pelailtiin hetki sitten ja oli kyllä hyvät striimit kyllä. Striimit tossa ja... Joo. Meikäläisen tämmönen paketti, mitä hän paljastuu. Jäätelöön! Maistuisko sullekin jäätelöön? Tekisikö mieli? Mitä? Tää päivä on mennyt ihan mukavasti tuossa striimatessa ja... Tällaista yhtäkkiä tulikin niin hyvä ilma. Eilen sato vettä koko päivä ja nyt on yhtäkkiä niin pirun hyvä ilma. Täytyy koittaa veitetä uudestaan pyöräilee. En tiedä koska se lähtis pyöräilee, en oo kysynyt viikonloppua, että olisiko taas sunnuntaina pyöräilypäivä? En oo vielä kysynyt. Olipas hyvää jäätelöä. Ai. No kun katsoo siellä vesikielellä, että olisipa mullekin jäätelöä. Mut kun ei oo, niin ei oo. Joku siellä heti kommentoi, ei oo pyöräilytty ruokaa, ei niin oo. Näistä välillä voi herkutella, jos se jatkuvasti herkuttele. Kun eräätkin herkuttelee joka päivä. Syödään se suklaa pois ja sitten jäätelön kilppuun. Tämmönen. Noin. Hyvin on päivä mennyt tänään ja... Tuli vähän otettua valokuviakin tossa. Tänään pitäis katsoa nekin läpi, että mitä mä oon kuvannut ja... Tommosta, niin kyllä on tänään syönyt yhden jäätelön, kaksi leipää ja vähän raijuustoa, niin siinä on meikäläisen safkat tänään ja se tää yksi jäätelö. Mut ei muuta kuin näillä eteenpäin mennään ja miten sinun viikkosi on lähtenyt käyntiin, eikö tänne ole? Eiks nyt ole koululaisten ensimmäinen kesälomapäivä, kun toinen kun on tiistai. Kesäkuun 6. Niin se on niin kuin virallisesti toinen kesälomapäivä. Miten on mennyt miten on alkanut kesäloma? Onko alkanut hyvin? Saa valvoa pitkään, saa nukkua pitkään ja tällaista, niin eikö se ole hienoa? Saa vaikka pelailla myöhään, jos saa pelailla myöhään ja nukkua myöhään ja tolleen. Eikö se ole hienoa? Ei ole sitä rutiinia, että pitää herätä tiettyyn kellonaikaan ja tulla taas tietyn kellonaikaan takaisin kotiin. Ja vasta viikonloppu, et olisi vaan viikonloppu semmoista hengähdysaikaa. Nyt on kesäloma. 2 kuukautta saa olla kuin pellossa. Näin. Mutta ei siitä sen enempää. Mutta näin mennään eteenpäin, että hyvä päivä tänään on tullut. Ja tossa vähän striimailin peliä.
tämmöstä, niin katsotaan mitä ilta tuo tullessaan. Ja... miten sinulla on mennyt? Onko paljon mennyt jäätelöitä ja ES:ää? Ei. Siitä sen kummempaa, että... tässä oli niinku... vähän niinku tupakan mittainen tauko ja... se oli jäätelön mittainen tauko ja... tähän on hyvä lopettaa ja ei muuta kuin... mennään huomiseen päivään keskiviikkoon ja katsotaan mitä... keskiviikko tuo tullessa, ei muuta kuin tsemppiä tähän loppu, tiistain loppuiltaan teille kaikille. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Olisiko maistunut sinullekin jäätelö? Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täällä tähän. Hei hei!